SI-nivelen kipu. SI-nivel saa paljon huomiota somessa ja keskusteluissa ja moni epäilee sitä vaivojensa syyksi. Olet saattanut jopa käydä jollain ammattilaisella ja kuullut, että SI-nivelessäsi on jotain vikaa. Mikä tämä kuuluisa SI-nivel sitten on ja kuinka yleistä SI-nivelen aiheuttama kipu oikeastaan on? Tällä videolla kerron lyhyesti, mikä on SI-nivel, kuinka paljon SI-nivelestä syntyy liikettä, mitä erilaisia ongelmia SI-nivelessä voi olla ja kuinka useasti SI-nivel on syynä selän tai lantion kipuihin. SI-nivel on lantion alueella sijaitseva nivel, joka yhdistää ristiluun ja suoliluun ja sen kautta välittyy voimia ylä- ja alavartalon välillä samalla lieventäen lantion kohdistuvaa kuormitusta. Sitä ympäröi vahvat nivelsiteet ja lihakset ja se on rakenteellisesti hyvin vakaa ja liikkuu vain vähän. Eri lähteistä hieman riippuen liikettä pääsee tulemaan noin 2-4 milliä eteen ja taakse ja alle puoli milliä sivusuunnassa. Mitä erilaisia ongelmia SI-nivelessä voi olla? Totta kai erilaiset kaatumiset tai vammat voi aiheuttaa SI-nivelen kipua. Sitten on tulehdustilat, kuten nivelpsoriasis ja tyypillisesti selkärankareuman ensimmäisiä oireita on molemminpuolinen SI-nivelen tulehdus. Lihasepätasapaino saattaa myös kuormittaa SI-nivelen toispuolisesti enemmän. Raskauden aikana hormonitoiminta muuttuu ja lisää nivelsiteen joustavuutta valmistellen kehoa synnytykseen. Tämä löystyminen ja kiristyminen saattaa aiheuttaa SI-nivelen ongelmia. SI-nivel voi toki muutenkin olla instabiili, mutta silloin kyseessä yleensä esimerkiksi EDS-syndrooma tai muu sidekudossairaus. Sitten on vielä SI-nivelen toimintahäiriöt, eli lukkiutumiset. Kansankielellä puhutaan, että SI-nivel on pois paikaltaan. Tämähän ei siis pidä paikkaansa. Jos SI-nivel olisi pois paikaltaan, se tarkoittaisi, että olisit ollut jossain korkeaenergisessä onnettomuudessa, kuten kolarissa, ja silloin olisit leikkauspöydällä, eikä kenenkään kiropraktikon tai osteopaatin hoitopöydällä. SI-nivelen kipu tuntuu yleensä lantion alueella tai selässä tai molemmissa. SI-nivelen kipu on siis ihan todellinen vaiva, mutta ei läheskään niin yleinen, mitä kuvitellaan. Minulle on tullut vastaan kymmeniä ja kymmeniä ihmisiä SI-nivel-diagnoosilla ja vain murto-osalla on oikeasti ollut SI-nivel-ongelma. Useimmiten on käynyt niin, että sitä SI-niveltä on jo hoidettu useita kertoja ja kuitenkaan ongelma ei ole poistunut ollenkaan tai vain hetkellisesti. Tutkimusten jälkeen on selvinnyt, että kyseessä ei ole ollutkaan SI-nivelen aiheuttama kipu, vaan jonkun muun ongelman aiheuttama kipu, mikä on vain matkinut hyvin tehokkaasti SI-nivelen ongelmaa. SI-nivelle sekoittuu hyvin usein erilaisiin ligamenttiongelmiin, lihaskireyksiin ja varsinkin selän ongelmiin, kuten presakraalin eli L5-S1-välin lukkiutumiseen tai lieviin välilevyongelmiin. Ja syy, miksi se niin helposti sekoittuu muihin ongelmiin, on se, että ei osattu tutkia, että tuleeko se kipu nimenomaan sieltä SI-nivelestä vai jostain muualta. Jos sinulle on sanottu, että sinulla on SI-nivelessä vikaa, ja jos se ei kuitenkaan helpota hoidosta huolimatta, tai sinun pitää käydä tosi usein laittamassa SI-niveltä paikoilleen, niin kuin sanonta kuuluu, niin kannattaa ainakin hieman epäillä, että onko kyseessä SI-nivel ongelma ollenkaan vai joku muu ongelma. Eli yhteenvetona, SI-nivel on ihan todellinen ongelma ja se voi kipuilla, mutta se ei ole ollenkaan niin yleinen, mitä kuvitellaan. Voisin sanoa, että se on jopa todella harvinainen ongelma.